Johanna Linnaseudusta täällä, moikka, ja meillä on nyt haastateltavana Sanni Vanajavesikeskuksesta, ja kerroppas muutamalla sanalla, mikä on Vanajavesikeskus. Vanajavesikeskus on semmoinen säätiö, joka hoitaa Vanajaveden alueen järviä ja jokia parempaan kuntoon. Eli me ollaan täällä Kanta-Hämeen ja eteläisen Pirkanmaan ja Päijät-Hämeen vesiä hoidetaan kuntoon. Eli Vanajavesikeskushan on aktiivisesti myöskin pystynyt hyödyntämään erilaisia EU-rahoitusmuotoja, niin minkälaisia hankkeita te olette EU-rahoituksella toteuttanut? Meillä on itse asiassa aika monipuolinen kirjo erilaisia hankkeita. Suurin hanke meillä on ollut LIFE-hanke, Fresh Habit-hanke, ja siinä me ollaan kunnostettu lintuvesiä ja tehty erilaisia lintuvesiin ja latvavesiin liittyviä hoitotoimenpiteitä ja virkistyskäyttörakenteitakin kunnostettu. Ja sitten meillä on ollut useampia maaseuturahaston hankkeita, ja niissä on ollut monipuolisia ympäristökasvatusjuttuja, viestintäjuttuja, esimerkiksi, niin, ja sitten meillä on ollut Euroopan kalatalousrahaston hankkeita, ja siellä on esimerkiksi opetettu koululaisia fileoimaan kalaa ja syömään lähikalaa. Sitten meillä on ollut LEADER-hankkeita, ja niillä on esimerkiksi niin kuin, tehty erilaisia selvityksiä ja tutkimuksia, ja sitten hankittu tosi fiksuja välineitä vesien tutkimukseen ja ympäristökasvatustoiminta. Ja ne on hyviä välineet, miten me voidaan vaikka lainata muille yhdistyksille ja muille toimijoille. Tämmöisiä esimerkkejä. Eli käytännössä Vanajavesikeskus toimii osaltaan myös tämmöisten pienten ja paikallisten maaseudun yhdistysten semmoisena kokoavana voimana niin kuin vesiasioissa myös. Tai teiltä saa neuvontaa ja apua. Joo. Me koitetaan olla tämän alueen semmoinen niin kuin moottori näissä asioissa ja yhdistää meidän voimat ja resurssit ja niin kuin suunnata yhdessä samaan suuntaan. Miten sä kuvailisit tämän hetken tilannetta niin kuin tavallaan tällä teidän niin kuin osaamisalueella, että missä kunnossa tällä hetkellä on järvet, joet, niin kuin vesistöt ylipäätään? Mitä siellä kaivataan eniten? Siellä kaivataan eniten valmistautumista ilmastonmuutokseen. Et se tulee olemaan tulevaisuuden iso asia, joka ilmastonmuutos saattaa vaikuttaa sen, että vaikka me tehdään parhaamme, niin me silti ikään kuin joudutaan juoksemaan paikallamme. Että se on se tärkein juttu.